Suicide Nunu! Kaikki fläsää. Ei oltu fläsätty tohon toiseen puskaan. Tätä välähti vaan sinne puskaan. Mikä? Oi, olepa kohje! Ai. Mitä jysähti? Tää on. Ei huomaa. Se oli kyllä hiaa. Nyt pitää vittu. Mä määrän. Fox. Niin kerta. Double kill Leona. Laita vaan sieltä, Lauri lähti. Leona double killeri, no. Kuole. Sietävä nälkä. Mennäänpä syömään ainakin. Really, nigga? Oi voi. Mitä vittua? Mikä oli tuossa? Niin. Mitä? Et ollut ruumis on tuolla. Ari hulluja puskeltiin aikaa. Mä en tiedä miten sinne jäi. Siitä mä en tiedä mitä se siinä. Tarpeeksi. Joo, Jere, Olisiko sulla tuo on este? paskat tatsit. Mitä? Sulla on paskat statsit, ettei sit vähän farmata. Yritä sit auttaa toisia, hei. Paro, Kristian, paketissa on. Auttaa vittu. Joo. Mikä nöyrä. Ettekö tiedä, että Nunu on Kristian, anna pusua sieli. Hei, katkaa Nunu on spelli. Oi saa. Mitä hyl. Katka voi hiilata omia, kun meikä painaa Etä, niin tulee hiili. Oho. Mennään tähän. Mennään tähän. Ei ne kuule, jos me kuiskataan. Tää kohta kuolee tää mento. Lopetaan sitten ei toi Jinx, koska se tekee vittu. Älkää menkö, se on mitä. Ei, se on. Mitä? Hiljaa näin. Ja meikä hiila. Nyt! Fuck off! Nyt meikä uutta. Sehän Ei meni. meikä pääse. Oka tää. Ja siitä. Vasta kaikki. Vittu ne sai Victor ei korjaa. juo. No niin, Veikko. Näytä niitä. Ja tappakaa se tuo. Caitlyn. Niin satkaa niitä on Joo, täällä. Finns. Ei vielä. Hei, restat, hei. Antakaa minne, että täytyy. No, natiskellaan. Vitsi kun tää lyö tuota iteestä. Ei, mä en saa ihan torvelia. Ei. Ei vähän voi reporttaa. Liian itäinen peli. Peseru. Kaikki lähtee.